kerrankin nämä oli Arvon kanssa verkolla ja puhdistettiin rannasverkoja. Monki tuli siihen kanssa. Meillä on koulussa luettu tuota samaa kirjaa. Ihan. Täällä? Ei kun meidän koulussa, missä me käydään. Missä käytiin? Tuolla Palvassa. Palvassa? Niin. Joo. Kerran Saari ja Uuno toi Afrikasta päin elävä marakati. Se sai nimeksesi Monki. Siinä oli pitkä häntä ja kooltas se oli tommonen ison katin kokkonen. Sillä oli apina naama ja se oli kovaa kiippemään puis ja viisas tekemään kaikki ihmisen perässä. No, me ollaan tultu tänne Velkuamaahan etsimään sitä Uunon vanhaa taloa, missä se apina olisi asunut. Mutta nyt kävi niin, että me ei olla löydetty täältä ketään ja me ei löydetä myöskään sitä taloa. Eikä täällä ollut ketään, keneltä me voitaisiin kysyä apua, niin missä niin se on. Niin me ollaan vähän niin kuin hukassa. Uuno Saarinen oli meidän naapuri. Hän oli tämmöinen rannikkolaivuri siihen aikaan. Hän oli aikaisemmin ollut maailmanmerillä enemmänkin ja tämän Monkin hän oli tuonut Afrikasta. Sitä mä en tiedä millä hän Velkuan sen toi. Narun päässä se oli kumminkin, sen mä muistan. Se oli kooltaan tollanen vähän ison kissan kokkonen. Ja sitten sillä oli näin pitkä häntä ja se meni niin ihanasti aina. Näkyykö tota apinaa kylillä täällä missään? Eihän sitä juuri paljon pois kotoa voinut tuoda, kun se oli sen verran kiukkunen ainakin loppupuolella. Mutta kun me oltiin naapuruksia, niin kyllä se meillä karasi silloin tällöin. Ja se sai esimerkiksi tuommoisen ovenkin aika hyvin auki. Se meni meidän kanalla muun muassa, se hyppäsi tuon kahvan päällä vaan ja se painoi sen verran, että se kahva painosi alas ja sitten toiseen kädellä se lykkäsi. Ja varasti sieltä sitten kananmunaa ja juoksi meidän pihakorjuun latvoa. Ja löi siihen reikä ja joi. Meistä oli mahdottoman hienoa päästä seuraamaan vanhan tarinatsijan Lauri Valtosen muistelmia. Se tuntui, kun olisimme matkustaneet ajassa taaksepäin. Ajattelimme, että joskus, kun me olemme vanhoja, jotkut lapset tulevat kysymään meiltä siitä, miten joskus vielä silloin, kun meitä ei ollut, Velkualla oli elänyt apina. Parinat kuolevat. Nyt mä olen jo huomannut, että kuinka paljon munkin muistiin on jäänyt semmoisia, kun ei enää lähes yhtä vanhat kuin minä en edes tiedä. Tarinaa, semmoinen tarina elää vähän. Ei se tarvitse olla niin viivan tarkka. Ja mä olen parhaimmillaan luulisin niitä tarinankertoja. Lauri Valtosen tavattuna jäi miettimään vanhentumista. Unelmani on, että en olisi hyödytön tässä maailmassa. Haluaisin elämältäni jännitystä ja seikkailuja. Juuri nyt minun on tärkeää kaikki lähimmäiseni. Unelma on kuin pieni kipinä, jota valumalla saa aikaan liekit. Unelmista ja haaveista on pidettävä kiinni, jotta saa jotain aikaiseksi. Me kanssa vähän laitetaan kesästä tänne jo, kun on ollut talviverhot koko kesän, niin laitetaan sitten kesä. Täällä on ollut piirakkakin just tullut. Tuolla jossain. Sitten tässä on meidän
tumma osku, joka on sekarotuinen ja asuu yksin tuossa pienemmässä häkissä. Se on meidän erakko. Ja myös aina suurimmassa äänessä ruoan hankinnassa. Tämä on tämmöinen ruoan peräuikuttaja, että hänellä ei ole elämässä mitään muuta kuin ruokaa. Haluan nauttia tästä hetkestä ja uskaltaa elää elämää, jota jonain päivänä voi muistaa ja josta voin kertoa tarinoita. Vanhentuminen voi pelottaa. Minusta ainakin tuntuu oudolta jättää elämä taakseen. Unelmista ja haaveista on pidettävä kiinni, jotta saa jotain aikaiseksi. Haluan nauttia tästä hetkestä ja uskaltaa elää elämää, jota jonain päivänä voin muistella ja josta voin kertoa tarinoita. Vanhentuminen on kuin marja, joka odottaa talven tuloa. Ja nuoruus on kuin ruusunnuppu,